Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä ja tänään me pelataan lyhyt pätkä Yakuza Zero. Sinä kestäisi hirveän kauan, jos mä alkaisin selittää, että mikä peli tai mikä pelisarja Yakuza on. Mutta mä sanon sen verran, että parin viimeisen aikana Yakuza-peleistä on tullut yksi ja mun niinku ehdottomista suosikeista niinku helposti top 5. Jos joku kysyy multa, mitkä on lempipelisarjaa, mä varmaan tällä hetkellä sanoisin niinku Half-Life, Soulsborne ja Yakuza. Jos olisi top 4, niin sitten Personakin siellä, koska tekee paha jättää Persona sanomatta, mutta nämä pelit on jotain aivan mahtavaa. Mä oon tainnut joskus ehkä striimaa tätä, me tehtiin tästä video Jeren kanssa meidän toiselle kanavalle. Tänne kaljakamuihin, mutta tää on mun mielestä eka kerta, kun me pelaan tätä ihan täällä tälleen vaan. Tai sitten mulla on vaan Alzheimer, jompi kumpi. Mutta mulla tuli nyt fiilis, mun on pakko näyttää teille pikkasen Yakuza, että miten tää, minkälainen peli tää on. Mä tutustuin Yakuza-sarjaan vuonna 2014. Mä olin mennyt armeijaan ja Two Best Friends-kanava YouTubessa alkoi pelaamaan tätä, mikä se nyt oli, se oli tää Yakuza 4. Mä katsoin sitä peliä ja mä olin vaan niinku, että hei, tähän näyttää ihan kivalta. Ja mä ostin sen. Mä pelasin sitä pleikkari kolmosella, mä klokkasin kun 120 tuntia siihen, ja kun mä sain sen läpi, just silloin PlayStation Plussaan tuli Yakuza 5 ilmaiseksi. Ja mä latasin sen. Mä klokkasin siihen 140 tuntia. Ja kun se oli done, mä siirryin suoraan tähän Zeroon, mikä on PS4:lla. Ja tää Zero on mulla läpi, mutta mä haluan platinoida tän. Sitten tulee Yakuza Kiwami, joka me pelataan Jeren kanssa yhdessä meidän toiselle kanavalle, ja sen jälkeen pääsee pelaamaan suoraan Yakuza 6, jonka jälkeen pääsee pelaamaan Yakuza Kiwami 2, eli meikäläinen aloitti tämän sarjan todella hyvään aikaan. Sanotaan nyt näin, jos joku teistä on tästä pelisarjasta kuullut ja miettii, että haluaisiko tätä pelata, tai niinku jostain syystä tämä video, esimerkiksi tuo loistava näkö taistelu, niinku innostuttaa jotakuta pelaamaan tätä, niin tää Yakuza Zero on tosi hyvä paikka aloittaa, koska tää sijoittuu tarinan ihan alkuun. Tässä sarjassa on aina niinku keskeisenä päähenkilönä tää Kiryu, kelle me nyt pelata, ja niin tässä kohtaa Kiryu on 20, mutta Yakuza 6 on sitten jotain 48. Että tästä jos aloittaa, niin se tarina kyllä menee ihan kivasti eteenpäin. Mutta mitä me nyt siis ollaan tekemässä, täällä on tämmönen maanalainen areena, joka itse asiassa on jokaisessa Yakuza-pelissä muistaakseni, ja täällä voi mennä sellaisia haastetaisteluita läpi. Yksi juttu, mitä mä tarviin, kun mä aion platinoida tämän pelin, on saada tää completion list täyteen, mikä nyt mulla on 86.63%. Täällä on tässä battle-osiossa, kattokaa miten paljon näitä, nää kaikki pitää saada, että saa platinan. Täällä on tämmösiä kuin, että voita 20 Coliseum-turnausta ja voita 25 vihollista täällä. Mä haluisin nytten, mä tuskin saan näitä kaikkia tässä yhdellä videolla täyteen, mutta mä mietin, miksei kuvais, kun mä menen näitä tappeluita läpi. Tässä saattaa tapahtua jotain siistiä. Bed of Styx, katsotaan, me ollaan vasta rank D, joten me ollaan tosi low. Mä oon pikkasen mennyt tätä, mutta katsotaan, mennään näihin standardipelimuotoihin. Ja se, mistä niinku saisi eniten rahaa, millä sitten lopulta etenee, olisi nämä Devil Rout ja Abyssal Romppi. Mennään tämä Devil Rout, koska tuossa Abyssalissa tulee reikiä maahan, mihin sä voit pudota. Se on jotenkin kämästä. Niin, mennään tänne matsaamaan. Tässä on tämmönen hauska lore-juttu, että jokainen vihollinen täällä Coliseumilla on jonkinlainen niinku tuomittu rikollinen, ja sen sijaan, että se olisi vankilassa, se on tuotu tänne tappelemaan tyyliin henkensä eestä. Okei, eli Doyle Ogasawara on tuomittu niinku harkitusta murhasta. Katotaas. No niin, antaa tulla. Saatana, jätkä osu muhun. Wow, sähän lyöt lujaa. Mä lyön lujempaa. Tus tänne. Perkelee. No niin. Nouse ylös vaan. Tässä vaiheessa voisi avata kokiksen. Ketä sieltä tulee seuraavaksi? Petoksesta. Elikkä kiinalainen Wang Baoli petti maansa ja joutui tänne. No, nyt tehtiin niinku niitä oikeita päätöksiä vai mitä? Saakeli, ime asfalttia, luuseri. Noin. Vastassa on japanilainen Kazuya Chidori,
ja murhas jonkun, kun se oli kännissä. Noniin. Okei. Okay. No, mielenkiintoisen näköinen kaveri. Mene sinne nyt. Noniin, tuus tänne. Oh, wow! Drunken Fistmaster! Taunttaa vähän sadan hiittiä. Ja... noin! Nouseeko vielä? Performance style action. Katotaas, voinko mä. Mä vaihan tappelutyyliä. Siitä saa pienen bonuksen tuolta yleisöltä, jos tolleen tekee. Kuule, mulla on niin paljon pois, että et sä mua tästä nurin saa. Saa yrittää. Haluutsä vielä yrittää? Yritä vaan, antaa tulla. Lyö vaan, lyö vaan. Perhana meni ohi. ihan sama. Tuus tänne. Oho. Jätkä väistä. Menehän nyt sinne. Tää on tää hitaampi staali, tää Beast. Tää lyö ihan sairaan lujaa, mutta on todella hidas. Mene sinne. Mä demonstroin sen paremmin tossa seuraavassa matsis. Okei, amerikkalainen. Dead Puncher. Ja harkittu murha, noniin. Noniin, anna tulla, lyö vaan. Herhana. Sakeli, pitääkö... Menehän siitä, noniin. Nyt saa lyö. Kädet sijoiltaan ja moro! Moro! Läpi vaan! Se oli fiksu temppu vai mitä? No niin, ylös siitä nyt. Se on nopea kaveri. Nää viholliset täällä Colisseumilla on erilaisia kuin ne, mitä tulee kaduilla vastaan. Näillä on aina jotain erikoispiirteitä. Muistuttaa vähän niinku sellaisia, tavallaan niinku vois sanoa bossihahmoja. Oho, kato perkele! Wuhuu, no niin! Tuommoinen kunnon karhunhali siitä. Tuus tänne isä antaa halin sulle. Nobukuni Katsuragi. Konspirasi se salaliitto. Okei. Okay. Selvä. No niin vanhus, antaa tulla. Mitä? Mitä? Oho. No niin. Itse asiassa nämä on paljon vaikeampia nyt kuin ne aikaisemmat tyypit. Se saattaakin olla, että nämä vaikeutuu sitä myötä, kun niin näitä turnauksia menee läpi. Mikä on itse asiassa ihan hyvä juttu, se pitää sen vähän mielenkiintoisempana. Toi ei tehoa muhun, you know. Pomppaa ylös kuin mikäkin vieteri. Various weapons. No, no tässä voi käyttää aseita. Mennään tää. Masamune Tsuji. Mä saan päättää aseen. No itse asiassa... No näistä ehdottomasti paras on Brass Knuckles, koska toi Rush Style, toi missä niinku, on niinku se pinkki hiitti, niin siinä on liikkeitä noille nyrkkiraudoille. Kakskyttä murhaa.
Okei. No tää on ihan hyvä pistää pakettiin saman tien. Oh, siellä on miekka vielä, kato. Ah. Ton miekan pystyy nimittäin rikkomaan näillä nyrkkiraudoilla, kun se nyt vaan nousisi ylös tosta. Tuu nyt tänne sieltä, saakeli, äläkä mieti. Oh. No. Vieläkö nousee? Tää hetki, se ei välttämättä... No siis tää on Colisseum-tyyppi, toi miekka on itse asiassa semmonen, että sitä varmaan ei voi rikkoa. Tai sitten se vaan niinku on miekka-counteri, jompikumpi. Tän pelin toisella hahmolla pystyy nappaamaan miekan hampaitten väliin kiinni ja heittää sen takaisin. 200 vahinkolaukausta. Okei. Okay. Okei, sillä on vaan legit haulikko. Sillä haulikolla muuten pitää ampua, ei lyöä, you know? Oh, Jesus. Menehän nyt siitä. Looseri. Murha ja lahjonta. Mitä hittoa? Pennywise läskiserkku. Selvä. Okei, sillä on kirves. Tai jonkin sortin... Viikate juttu. Onkohan toi huomannut, että se on vähän hidas? Joo, hei, meni ohi. Puti meni. Ketä pakkääri? No niin, takas Tokiossa. Mitähän täältä löytyy? Kato taas. Sulla on hieno toi, tota niin, mikä tää on, sadetakki. Voit sä sytyttää mun tupaka. Kiitos. Okei, mä lähden pois. Aha. Mitäs miehet mustissa haluaa? Vihaatteko te mun valkoista pukua, hä? All right. Ymmärrän yskän. Jumman kautta. Tehokas pistooli. No niin hyvä, se oli sen pituinen tappelu. Mä voisin näyttää teille yhden minipelin tässä pelissä. Aha! Täällä halutaan tapella taas. Ah, kato, tuli kaveri auttaa. Ei sillä, että nyt mitään apua tarvisin, mutta niinku... Tykkään ajatuksesta. Appreciate the thought. Mene sitä seinää vasten, saakkin. Noin. Tuli puukko! Oh my god! Mitä? Hei! Nyt Jumalan kautta! Tiedät sä yhtään, mitä sulle käy nytte? Noniin, nouse ylös ja hyökkää uudestaan. Katsotaan, mitä käy. Ne sinä nyt pois! Noin, sinä haluat hyökätä sen puukkos kanssa vai mitä? Noin! Hää, voisit itseasiassa disarmaa ton. Katotaas, mä otan tosta vähän energiajuomaa naamariin ja... Noni, anna tulla vaan. Perhana. Noin, anna se tänne.
sillä mitään tehnyt muutenkaan. Sen pituinen se. Joo, tässä. Puhelinklubi. Mikä on puhelinklubi? No kato taas. Mä en tiedä, onks nää ollut joskus ihan joku oikea juttu, mutta siis tää on periaatteessa niinku Tinderin prototyyppi tää paikka. Et ennen kuin niinku nykyään kun voi vaan niinku swipea left ja swipea right, niin ennen sä niinku kait Japanissa pystyt menee tämmösiä klubeihin, missä sä vastasit puhelimeen ja sieltä soitti joku nainen ja sit sä voit olla silleen niinku let's fuki, se on vaan niinku okei. Okay. No niin, nyt vastataan puhelimeen. Madaka. Nyt! Moshi. No niin, katsotaas minkälainen neiti sieltä löytyy. Okei, meidän pitää kehua sen ääntä. Katsotaas, siellä on lovely voice tuolta noin. Kawaii koe shiteru na. Honto? Ureshi. Olenko mä tiukkana? I'm nervous. Katsotaas tuolta noin. Mä en oo mikään nörtti. Mä olen pesun kestävä, kivikova, manly man. Kuvaile sun kroppaa mulle. Nämä on muuten aina samat, niissä vaan vaihtuu noin, on niiden niinku uimapuvun väri. Ja tässä, jotta saa sen trophy ja completion pointin, niin sun pitää löytää 3 treffattavaa naista tämän palvelun kautta. Mut juttu on siinä, että on 3 niinku hyvännäköistä naista, sitten on 3 semmoista ihan niinku hirviötä, ja sitten on semmosia, mitkä niinku ei ilmesty paikalle ollenkaan. Niin tätäkin sun pitää oikeesti grindaa ja oppii lukemaan ja kuuntelemaan, että kuka siellä langan päässä on. Koska sä voit saada ne aina myöskin uudestaan, jopa ne hirviöt. Mä nyt en oo varma, kuka tää on, koska siitä on niin pitkä aika, kun mä menin sen completion pointin. Katsotaas, mä oon 20-vuotias. Hatachita. Honto? Kirjulla on kato niin matala ääni. Suutena. Kuinka kohan vanha tää nainen on? Tullas. You sound like a yak. You sound old bag. You sound young. Vaka suutena. Pitsi pitsi da jo. Barely legal. Damn. Millai sun naama on? Donna kao shite irunda? Kato, kun ei ole profiilikuvia tai mitään, niin pitää kysyä vaan, miltä sun naama näyttää. Totta kai ne kuvastaa itsensä aina niinku mahdollisimman söpö ja timmi supermalli. Opeta se sönkötys. Niin, ja sitten katsotaan se. Easy money, easy woman. Easy to talk to, katsotaan se. Ah, shit, ne väistelee. Yeah! Nyt kannattaa oikeasti kirjoittaa tää kaikki ylös, koska tällä tavoilla niin kuin saadaan naista, you know. Kirjoitatte kaiken vihkoa, mitä Kirju sanoo, ja te sanotte tän kaiken Tinderisi jollekin, niin se on siinä. Easy money. Do you like naughty girls? Katsotaas. Oh my god. Nää tekstit on kaikki väärinpäin, en mä tiedä mitä ne sanoo. They're ghosts. They're gaunt. They're gross. They're great. Yes. Kangeeta. Mulla ei ole tullut tota kysymystä mun mielestä ennen. Mikä muuten meinaa huonoa? Se... Oh-oh. Jotain henkilökohtaista. Do you walk? Do you worry? Do your work. Mene töihin. Onks tää se? Do you work? Yes. Mene töihin, huutaa vaan puhelimeen. Muotiliikkeessä töissä. Okei. Voidaanko me tavata? Avanaika. Miks se oli tylsistyneen näköinen?
Voi pojat! Nyt lohkee! Videopeleissä! Näitä animaatioita ei muuten voi skipata, niin siinä vaiheessa kun tätä grindas läpi, että saa sen completion pointin, niin tää alkoi oikeesti ottaa aivoa. Ravy! Noniin, katsotaas nyt. We can meet in front of the theater. Alright, but you better be quick, I won't wait for you long. Don't worry, I'll be there soon. I'm Kiryu, by the way. Oh, what a cool name. Joo, se ei edes ilmesty paikalle. Voi Kiryu parkka! Eipä näy sakuraita missään. Voi harmin paikka. No Kiryu, tää on varmaan niinku mitä 10. kerta, kun tää on käynyt sulle, et ketään ei tuu. Sorry. Yeah. It's another Sakura. Jos puhelimen päässä on Naruto-fani, niin ei voi luottaa mitenkään. No, parempi onni niin ensi kerralla sitten. No mä tiedän, mitenkä Kiryu piristyy. Mennään laulaa vähän karaokea. Jotkut meinas heti haastaa riitaa pihalla. Se muuten tässä Yakuza-sarjassa on hauska. Kiryu ei ikinä itse haasta riitaa. Ei koskaan, mutta se on hakannut elämänsä aikana varmaan 5000 äijää. Se on niin hyvä tyyppi. Niin lauletaan soolona. Ja mikäs biisi me otettais täältä? Mä kun ite on niin saakelin vanha äijä, niin tää Baka Mitai on semmoinen, mistä mä tykkään, mutta mä tiedän, että otatte vähän nuorempaa sakkiin, niin otetaan tämmönen menevä rockibiisi tästä. Let's go. Fuck, se meni päin helvettiä. Alright. No, mä nyt halusin näyttää teille Yakuzaa, te näitte vähän Yakuzaa. Mä lähden tästä kuvaamaan jotain muita videoita, koska tosiaan Desu-viikon loppu, niin haluan teille mahdollisimman paljon katsottavaa, koska mä itse en ole kuvauskykyinen viikonlopun aikana. Kiitos paljon kaikille ja hei, sanokaa mitä mieltä olitte, jos teitä kiinnostaa nähdä, koska yksi trophy tästä pelistä on se, että tää pitäisi mennä Legend-vaikeustasolla läpi. Mä en vielä sitä ole mennyt, joten en tiedä, keksisikö siitä jotain. Kiitos paljon ja morjes!